Eli hyvät IFUSCO-osallistujat, tervetuloa tähän Helsingin IFUSCOon, joka on järjestyksessään 32. Tähän IFUSCOnhan piti tapahtua Hantimansiskissa, niin kuin voitte täällä tietää, mutta Hantimansian järjestäjän suurista ponnisteluista huolimatta saimme tietää vain pari kuukautta sitten, että tämä tapahtuma on peruttu. No, mehän ei kukaan tiedä tarkkaan, mitä siellä Hantimansiassa on tapahtunut, mutta näissä olosuhteissa ei ole kaukaa haettua väittää, että tapahtuman järjestäminen kiellettiin näitä yleisillä tahoilta. Dear IFUSCO participants, on behalf of the Finno-Ugric Language students of Helsinki and Turku, thank you for being here today. Welcome to Helsinki to attend this IFUSCO, which is already the 32nd Students' Conference. Our event has come a long way. As we all know, this IFUSCO was supposed to be organized in Hantimansisk. Unfortunately, we found out this summer that the conference will be cancelled. The organizing team of Hantimansisk worked really hard, and despite of their efforts, IFUSCO is not in Siberia. We don't know what happened exactly, but it might be likely that the event has become a part of some political game. IFUSCO on peruttu vaan kerran koko historiansa aikana, ja edellisen kerran se tapahtui vuonna 2001, kun IFUSCO oli määrä järjestää Izhevskissä Udmurtiassa. Mutta silloinkaan kysymys ei ollut kuulemma mistään muusta kuin siitä, että aktiivisia järjestäjiä ei vaan ollut. Ja Hantimansiassa tällaista ongelmaa kuitenkaan ei ole ollut, että siellähän oli järjestelyt jo tosi hyvällä mallilla siinä vaiheessa, kun saatiin tietää, että tätä konferenssia ei järjestetä. Ja no sinänsä yllättävähän tämä peruuntuminen ei valitettavasti ollut, koska viime aikoina suomalais-ugrilaisissa yhteisöissä on tapahtunut paljon tällaisia hälyttäviä viime hetken peruutuksia. Keväällä oli muun muassa tarkoitus järjestää suomalais-ugrilainen elokuvafestivaali Izhevskissä, ja sekin tapahtuma peruttiin ihan äkkinäisesti puun takaa vähän ennen kuin tapahtuma oli tarkoitus olla. Ja kesällä Lahdessa pidettiin suomalais-ugrilaiseen maailmankongressiin saapui melkein kaikilta Venäjän suomalais-ugrilaisilta alueilta entisen 20 hengen delegaation sijaan vain 5 hengen delegaatio. Kansalaisjärjestöjen toimintaan on myös puututtu viime vuosina. Pari vuotta sitten, niin kuin monet suomalaiset ainakin tietää, niin karjalaisten järjestö Nuori Karjala joutui lakkauttamaan, sillä sitä syytettiin ulkomaiseksi agentiksi YK:n sille myöntävän rahallisen tuen. During its history of 32 years, IFUSCO has been cancelled only once so far. This happened in 2001 when the conference was supposed to be held in Izhevsk. Well, the problem was that they probably couldn't find enough active students who had time to organize the event. Well, Hantimansisk didn't have this problem because they had made a lot of preparations when we got the notice of the cancellation. Unfortunately, we have to say we are not really surprised by this. Many of us have noticed that there have lately been many alarming last-minute cancellations of events in our Finno-Ugric community. This spring there was supposed to be a Finno-Ugric film festival in Izhevsk, which was cancelled suddenly without any specific explanations. In summer, at the World Congress of Lahti, only small delegations of 5 people instead of 20 could attend the Congress. And this limitation affected almost all the Finno-Ugric regions in Russia. Also, the activities of non-governmental organizations are disrupted. For example, the organization Nuori Karjala, Young Karelians, had to be disbanded because it was accused of being a foreign agent since it had accepted
funding from the United States nations. No, nämä viimeaikaiset tapahtumat ovat tietenkin surettaneet meitä. Ja ne ovat myös suututtaneet meitä. Mutta ne eivät ole lannistaneet meitä niin kuin nähdään. IFUSCO järjestetään nytkin 1,5 kuukauden varoitusajalla, väärässä paikassa, vähillä resursseilla, tavallista pienemmällä osallistujamäärällä, mutta kuitenkin yllättävän suurella osallistujamäärällä tähän varoaikaan nähden. Ja meidän täytyy nyt vaan näyttää niille, että meitä ei painenneta, ei yssytellä, eikä sysätä siihen. Tämä IFUSCO on meidän IFUSCO, meidän IFUSCOmme, possessiivisuuksiksi. Me kannamme sen perinnettä eteenpäin vastoinkäymisistä huolimatta. We are saddened by its recent events and angry too, but we are not discouraged because IFUSCO happens here today in Helsinki. Well, it could have been in Siberia, but now we have to make Finland work. This event was organized with a really short notice, with a month and a half, so we are really glad to see you here today. We didn't have that many resources, but well, I think we are doing okay. We might have less participants than usual, but we know that we are passionate because we are worried about the future of our Finnish community. We want to show that we cannot be silenced or pushed aside like that. This event is our IFUSCO, our conference, and we will carry forward the tradition despite of the hardships. Thank you. Kiitos.